Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, kokoomuksen kansanedustajaehdokas Uudeltamaalta ja tässä tulee muutama sananen valtiovarainministeriön eilen julkaisemasta taloudellisesta katsauksesta. Tai pikemminkin siitä, minkälaisia madonlukuja sinne sisältyy. Tämä katsaus löytyy tietysti VMn sivuilta, kannattaa tsekata paljon mielenkiintoista dataa ja, ja tuota, käppyröitä valtiontalouden kehittymisestä ja julkistalouden kehittymisestä. Mutta otetaan muutama tärkeimmistä nostoista, tai ehkä huolestuttavimmista nostoista. Tässä on valtionhallinnon tulot ja menot. Noususuhdanteessa on ollut toki pitkään, eikä se itsessään sinällä ole välttämättä huolestuttavaa, mutta se on huolestuttavaa, että tulot ja menot on niin jyrkässä epätasapainossa. Ja erityisesti se, että menot kasvaa jatkuvasti tuloja nopeammin. Tämä erotus, kun kasvaa, niin tarkoittaa, että sitä enemmän tulee jatkuvasti alijäämää. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän velkaantumisaste kasvaa. Julkisyhteisöjen bruttovelka on meillä jo ylittämässä 80 prosentin rajapyykin ja valtion menossa 60 prosentin maagisen rajapyykin yli valitettavasti. Ja tämä on ä, todella, todella huolestuttavaa noin pitkällä aikavälillä. Ja kun meille vasemmistolaiset koko ajan kertoo, oli ne sitten ay ekonomista tai Sanna mari tai Lee Anderson tai kuka tahansa vasemmisto vasemmistovaikuttaja, että ei tällä ole mitään merkitystä. Itse asiassa näin täytyykin olla. On hyvä asia, että me on otettu velkaa ja meidän pitikin velkaantua ja niin edespäin. Niin eihän se pidä paikkaansa. Totta kai on selvää, että velalla paikataan huonoja aikojen ä, talousnotkahduksia ja, ja pelastetaan ä, vaikkapa kaatumisriskissä olevia terveitä yrityksiä ja, ja tuetaan kotitalouksia ja niin edespäin, mutta se täytyy olla vain väliaikaista. Ja Ruotsi ja Tanska, esimerkiksi meidän verokkimaana, niin he on kyönnyt pitämään tämän velkaantumisasteensa alle 40-30 prosentissa, ja heidän velkaantumisaste vielä on laskusuhdanteessa, tai, tai laskusuunnassa. Ja meidän taas on kasvamassa. Meidän alijäämät kasvaa merkittävästi, ja, ja tuota, meidän alijäämät on kroonistuneita. Ja tässä välissä, tämä on se pelivara meihin verrattuna, millä Ruotsi ja Tanska pelaa. Jos tulee uusi äh, tuota, pankkikriisi, tai vaikka Kiinasta alkaa, tai Jenkestä alkaa... Tuota, kaatua domino lailla pankkia, tai rakennusalasakka, tai tulee uusi sota, tai sotalaina tai mitä tahansa. Tämä on se pelivara, millä Ruotsi ja Tanska pelaa. Me on syöty jo valmiiksi meidän pelivara, ja, ja nyt me ollaan sitten tähtäämässä entistä korkeampaan, tai menossa entistä korkeampaan velkaantumisasteeseen, jos jotain tapahtuu. Me, me syödään meidän niin kuin, taloudellinen liikkumavara ja tämmöisten kriisiaikojen pelivara sillä, että me otetaan jatkuvasti äh, tuota velkaa ja, tehdään tämmöistä syömävelkaa, törsätään niin sanoksi. No, tässä tämä törsäys näkyy vielä, vielä konkreettisemmin. Ää, ei ole montaa aikaa siitä, kun mä näytin tätä samaa käppyrää aikaisemmasta VMn taloudellisesta arviosta ja silloin nämä palkit oli tuolla karkeasti 10 miljardin alijäämän kohilla ja silloin mä sanoin, että tämä tilanne tulee heikkeneen, koska korot kasvaa ja, ja törsääminen jatkuu ja tässä sitä ollaan. Nyt ennustetaan jo, että ollaan 12-13 miljardin euron alijäämässä vuoden 2025 jälkeen, 2027, ja tämä vaan pahenee, vaikka tätä ei jatketa tätä tuota ennustetta, niin ei tämä vuosikymmenen loppuun mennessä kummenne tästä yhtään miksikään, vaan lainahoitokulut kasvaa ja, ja tuota, tuo huoltosuhde heikkenee niin edespäin, nämä luvut tulee olemaan vielä brutaalimmat, jos tätä jatkettaisiin tätä ennustetta eteenpäin. Ja jos joku sanoo, että, että tällä ei ole mitään merkitystä, niin totta kai tällä on aivan hurjasti merkitystä. Tämä on nimenomaan se, se Kreikan tie, millä Kreikkakin oli aikaisemmin. Ei Kreikan talouskatastrofi silloin aikanaan 15 vuotta sitten niin tapahtunut silleen, että yhtäkkiä vaan keksitte, että hitsi, että ollaanpa me alijäämäisiä ja sitten ei saatu enää lainaa, vaan se oli muutaman vuosikymmenen yli jatkunut tämmöisen määrätietoisen sosialistisen laiminlyöntien törsäämisen ja, ja valtiontalouden ä, tunnuslukujen piilottelun lopputuloksena, ja Suomi on tismalleen sillä samalla Trackillä. Me täällä on eletty yli 15 vuotta nyt velaksi, ja sitten me kerrotaan itsellemme, tai, tai sanotaan näin, että et tietyt tahot täällä valehtelevat kansalle, että tällä ei ole mitään merkitystä, eikä tämä voi ikinä johtaa mihinkään ä, todella pahaan talousnotkaukseen. Mutta kyllä, kyllä se voi johtaa. Ja vaikka kuinka Sanna Marin tai Lee Anderson tai joku sanoisi, että nämä et, alijäämät johtuu siitä, että on ollut sotaa ja ollut pandemia ja ollut ties mitä kriisiä. Niin se ei pidä paikkansa. On ymmärrettävää tietysti, että 2020 otettiin paljon velkaa ja vielä, vielä ehkä 2022. Mutta ei se selitä meidän kroonista alijäämää hamaan tulevaisuuteen asti, että meillä oli muutama kriisi tässä 2020-luvun taitteen kohdilla. Se on aivan höpölöpö puhe, että nämä alijäämät johtuu siitä, että marinin hallitus on päämärkenä lisännyt menoja, törsännyt, ottanut syömän velkaa, lisännyt kiinteitä kuluja ja niin edespäin. Niin edespäin. Kaikki tärkeät reformit, joilla näitä alijäämiä hillittäisiin, niin on tekemättä työmarkkinauudistukset, veroreformit. Ö, mitä kaikkea, perusturvauudistus, sosiaaliturvauudistus, ö, isot, kaikki isot reformit, tärkeät reformit, mitä esimerkiksi Tanska ja Ruotti teki jo 90-luvulla, niin on Suomessa edelleen tekemättä. Ja näitä, niitä reformeja jarruttaa nimenomaan vasemmistopuolueet ammattiyhdistysliikkeen tuella. Ja sen takia olisikin todella tärkeää, että tuleva hallitus ottaa rohkeasti ne työmarkkinauudistukset tehtäväksi. Otetaan se Tanskan Flexicurity-malli, leikataan julkisia menoja, ja ka katsotaan valtion budjetti kunnolla täikammalla läpi ja leikataan sieltä rönsyä. Sieltä on helposti, mä väitän, että kohtuullisen helposti, 10 miljardia euroa saatavissa. Tämän laskuharjoituksen mä tein jo muutama vuosi sitten ajatuspaja Liberan leivissä ja se löytyy ää, tuota, ajatuspaja Liberan ää, varjobudjetin nimellä. Ne asiat on tehtävää siitä huolimatta, että vaikka AY-liike, kuinka kapinoisia järjestää mellakoita ja muuta, mihin on tottunut, niin, niin tota, kova kova vastaan. Nyt on pakko pelastaa Suomen talous ja pistää tämä homma raiteilleen ä, tulevaa sukupolven varten. Enkä malta olla mainitsematta, että kun on aikaisemmissa näissä talousvideoissa puhunut siitä, että miten pitäisi olla skenaarioajattelua. Miettiä sitä, että mitä jos tapahtuu sitä tätä tai tuota tulevaisuudessa, miten me ollaan valmistaudut. No Suomi ei ole valmistautunut oikein mitenkään muuten ottamalla velkaa ja kaventamalla omaa liikkumavaraansa. Ja nyt ennustetaan, että, että karkeasti olisi tuommoinen pikkusen reilu prosentin kasvu bruttokansantuotteessa ensi vuonna. Voi olla mahdollista. Tämä ei tietenkään riitä. Yksi prosentti ei riitä yhtään mihinkään. Kolmekaan prosenttia ei oikeastaan riitä siihen, että me saataisiin näille tuota, alijäämille ja aiheuttamalle alijäämälle tehtyä yhtään mitä. Mutta mitä jos tapahtuukin pahin? Mitä jos ollaankin miinus yhdessä prosentissa? Mitä jos me jatketaan, koska me ollaan tällä hetkellä taantumassa? Mitä jos me, meillä jatkuu taantuma? Mitä jos tulee lama? Mitä sitten tehdään? Onko millään tavalla varauduttu? No ei olla varauduttu. Ja tämä on se syy, miksi nämä isot reformit on välttämätöntä saada nyt ensimmäisellä halli seuraavalla hallituskaudella tehtyä koska muuten me jätetään niin huonossa kunnossa tuleville sukupolville tämä meidän talous. No ok, voi olla, että tulevat sukupolvet ei tule näkemään mitään hyvinvointiyhteiskuntaa, koska jos tämä homma jatkuu, niin meidän lainaottokyky heikkenee jatkuvasti ja koht, kohta se loppuu. Ja niin kuin Kreikassa kävi, ei, se, ei me nähdä semmoista hiljaista luisuttelua sinne talouskriisiin, vaan ensin mennään niin kuin AY-liike ja vasemmisto kertoo meille, että ei mitään hätää, ei mitään hätää, ja sitten kun se... Tuota, tulee, niin sitten mennään lujaa alas. Ja silloin tulee menetetty sukupolvi, silloin tulee massiiviset leikkaukset, silloin erityisesti vähäosaiset ja työttömät kärsii, massiivinen nuorisotyöttömyys, iso osa uudesta sukupolvesta muuttaa ulkomaille ja niin edespäin ja niin edespäin. Jokaisen täytyy nyt kysyä, että halutaanko me sitä oikeasti vai ei. Muutos tulee väistämättä. Siitä ei ole mitään epäilystä. Hyvällä tai pahalla tapahtuu isoja asioita tämän vuosikymmenen aikana, ensi hallituskauden aikana ja me saamme ihan itse valita, että tapahtuuko se hyvällä vai tapahtuuko se pahalla. Mä tekisin sen mieluiten sillä hyvällä, koska silloin me saadaan itse päättää, miten nämä asiat muuttuu. Mutta jos me ei tehdä mitään, niin sitten jossain vaiheessa tulee troikka ja jäljet on Kreikassa aivan selkeästi nähtävissä. Mutta niin kuin mä, mä haluan alleviivata, kaikki tämä on hoidettavissa, kun me tehdään oikeita asioita. Tehdään ne työmarkkinauudistukset, veroreformit, leikataan julkisia menoja ja niin edespäin ja niin edespäin. Perusturvauudistus ja sitä rataa. Mutta sen pidemmittä puhetta, jos haluat ottaa kaikki nämä muutokset hyvällä, niin äänestää Tereä Uolamaalla numerolla 78 ja vie hyvää sanaa ystävillesikin, se on äärimmäisen tärkeää. Kiitos seurasta, palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.